Oikein hyvää iltapäivää teille kaikille. Ainakin nyt johdatellaan niin kuin tämän tilannekuvan ehkä pieneen kertaukseen, mutta sitten myös niin kuin tänne eteenpäin tässä Lape-ohjelmassa. Vähän tulee niin kuin samantyyppisiä asioita, joita Hanne Kalmari otti tuossa. Katsotaan ihan joitakin asioita tämän uuden vaiheen alusta ja sitten tämän muutosohjelman näyttäytymisestä maakunnissa ja ohjelman kansallisesta toimeenpanosta. Ja sitten muutama sana tästä niin ajankohtaisesta sote-tilanteesta. Ja sitten suurin osa Arja kertoo sitten tästä tämän toimeenpanon tukemisesta. Varmaan voidaan sanoa näin, että nyt niin kuin tämän muutostyön painopiste siirtyy selkeästi maakuntiin. Ei niin, etteikö olisi ollut aika paljon työtä, tai niin kuin paljon työtä jatkuu kansallisesti, mutta aivan selvästi nyt, kun nämä hankkeet pääsee käyntiin. En yhtään, tämä ei tarkoita vähätellä sitä valmisteluvaihetta, olen ymmärtänyt, että siellä on ollut tiivis ja tärkeä valmisteluvaihe. Mutta kyllä nyt niin kuin mukana olevien tahojen ja ihmisten määrä niin kuin selkeästi kasvaa. Ja sitten varmaan jollain lailla olisi niin kuin hyvä jo miettiä sitä, että mitä, ja varautua siihen, että mitähän tämä kaikki tulee merkitsemään, kun ihan oikeasti lähdetään tämmöiset hallinnon alan rajoja ylittävään niin kuin yhteistyöhön ja tämä muutos, johon tässä tähdätään ja joka voi tuntua niin kuin kivalta jo, että pysyvää muutosta, sehän me tässä tehdään noin vaan. Mutta varmasti kaikki, jotka on ollut niin kuin mukana, niin tietää, että se ei suju niin kuin itsestään. Että meidän pitäisi varmaan niin kuin enemmänkin jatkossa vielä pohtia, että mitä tämä kaikkea pitää sisällään, tämä varautuminen tähän niin kuin uuteen tilanteeseen. Tuossa ihan keskustelin hetki sitten siitä, että miten kuitenkin ilmeisesti tilanne vielä ainakin monessa paikassa on, että jotka ei ole ollut tässä mukana ja kuulleet tästä, niin tuntuu, että ollaan vielä niin kuin niissä NS, mitä me käytetään tätä termiä, niin kuin omissa siiloissa, että kuinka me viestitään tätä asiaa ja kuinka me saadaan sitten mukaan. Mä luulen, että meillä on tässä sellaista tuumaamisen ja varautumisen paikkaa. Ja tämähän meidän on tärkeä pitää niin kuin mielessä, että meille tulee sitten nämä hankkeet ja niissä voi olla 1-4 kehittämiskokonaisuutta, että koko ajan se, että mitä kohti me ollaan niin kuin menossa, että nämä Lapen tavoitteet ja tämä lasten, nuorten ja perheiden parempi niin kuin hyvinvointi ja pysyvä muutos, että tämähän me on kaikki todettu, että on sillä tavalla kuitenkin erilaista kuin vaikka niin kuin aikaisemmat kasteohjelmat, että tässä vielä selkeämmin niin kuin tähdätään tähän pysyvään muutokseen. Tokihan niissäkin oli, että ajateltiin, että asiat juurtuu ja toki niistä osa juurtukin. Sinänsä varmaan sen kaikki allekirjoittaa, että tämä tehty kastetyö on ollut niin kuin hyvin tärkeä semmoinen niin kuin pohjavaihe, että me ei olisi varmasti päästy tähän hypähtämään, jos meillä ei olisi ollut näitä tämän kasteohjelman kahta kierrosta. Ja tämä seikka, että varmasti hyvä aina joskus ainakin vielä tässä alkuvaiheessa lukea tämä Lapen koko hankesuunnitelma, jos tämä näyttäytyy kokonaisuutena, tämä mihin tässä Lapessa oikein niin kuin tähdätään ja mitkä ne keskeiset periaatteet on. Et sehän on kuitenkin tämmöinen valtioneuvoston hyväksymä, että se on sillä tavalla tämmöinen auktoriteetin omaava asiakirja, jos sellaista on tarpeen jossakin sitten käyttää. Ja sitten nämä teemakohtaiset suunnitelmat, ne on varmasti kyllä syytä niin kuin käydä vielä läpi. Ja mä tässä just väliajalla puhuin siitä, että se oli harmillinen juttu, kun nämä laitettiin verkkoon. Niin nehän ei tullut semmoisessa hirveän niin kuin selkeässä muodossa sinne. Että en tiedä, kuinka monelta teiltä kenties jopa puuttuu nämä teemakohtaiset suunnitelmat. Mutta kun te menette sinne Lapen sivuille ja lähdette, eikö se ole kohdassa toimeenpano, mistä ne löytyy, ja sieltä sitten lähtee löytymään, että saa linkin niihin, niin sitten siellä vasemmalla alalaidassa muistaakseni on tämmöinen
täppä, mistä saa, että PDF-versio. Ja sieltä saa sitten vähän paremman lukukelpoisen version. Että tämä oli semmoinen harmillinen vaihe, että tämä ei tullut niin selkeässä muodossa. Ja kuitenkin tässä niin kuin pidetään pohjana näitä suunnitelmia, ei nyt millilleen ja kirjaimelleen, mutta niin kuin ne isot linjat. Et siellä on tämä perhekeskussuunnitelma ja siihen liittyvät nämä vanhemmuuden tuen, eropalvelujen, maahanmuuttajien, mikä vielä puuttuu yksi. Neljä suunnitelmaa siihen niin näyttöön perustuvien menetelmien työkalupakki. Niin ne muodostaa sen kokonaisuuden, jonka avulla perhekeskustoimintamallia pidetään sisällä. Ja sitten kuitenkin, niin kuin tuossa sanoin, niin tämä kokonaisuuden pitäminen tai niin kuin mielessä, että vaikka lähdetään yhtä osaa kehittämään, niin tämä lasten, nuorten, perheiden palvelujen ja itse asiassa tämän toimintakulttuurinkin niin kuin kokonaisuus on hyvä pitää mielessä. Ja Arja tulee tuossa kertomaan sitten tästä kansallisesti koordinoidusta toimeenpanon tuesta, että sehän on tämmöisessä nyt niin kuin erittäin tärkeä, että voidaan sitten yhdessä katsoa, että miten mennään eteenpäin ja mitä missäkin niin kuin tarvitaan. Ja tämä on oikeastaan häkellyttävänkin lyhyt tämä Lapen aika, kun ajatellaan, että 2 vuotta ja se alkaa nyt tämä loppuaika raksuttaa tuossa ihan kohta sillään. Mutta se, että niin kuin Hanne Kalmari sanoi, niin että tässä lähdetään niin kuin tekemään sitä jatkoa jo suunnittelemaan, niin tämä on varmaan semmoinen asia, mitä kannattaa viestiä niin kuin myös maakunnissa, että tässä rakennetaan tälle työlle niin kuin jatkoa kunnissa ja maakunnissa. Että ei ole semmoinen ajatus, että hanke tuli ja hanke meni, että nyt tähdätään niin kuin erilaiseen aikaan. No näistä tulikin tuossa Hanne Kalmarin esityksessä näiden hankkeiden käynnistämisestä. Ja tosiaan niin tämä varmaan voidaan sanoa nyt, että kaikkiin hankehakemuksiin joudutaan tekemään jonkun verran näitä täydennyksiä, jotta ne riittävästi vastaa näitä teemakohtaisia, näitä toimeenpanosuunnitelmia. Ja sitten sitä on varmaan hyvä korostaa just tämän pysyvän muutoksen takia, että miten tämä hankeorganisaatio ja sitten tämä varsinainen palvelujärjestelmä, että miten ne niin kuin toimii yhteen, jotta siitä tulee mahdollisimman pysyvä siitä muutoksesta, ettei ole irrallista niin kuin hankeorganisaatio. Ja nämä maakunnalliset LAPE-ryhmät, niin kuin kuultiin, ja sekä kunnalliset LAPE-ryhmät, että ne on nyt kohta sillään asetettu melkein joka kunnassa ja maakunnissa, ja niillähän on hyvin tärkeä tehtävä niin kuin ohjata ja koordinoida ja tukea tätä alueen muutostyötä. Ja varmaan sillä tavalla vielä itse olen ainakin miettinyt sitä, että tämä on kyllä tosi hieno sauma, että me nyt nostetaan lasten, nuorten ja perheiden asiaa sekä maakunnissa että kunnissa, että jos meillä on tämmöiset ja riittävän, mitä ne nyt olisi sitten, arvovaltaiset, jämäkät, määrätietoiset ryhmät, jotka vie eteenpäin lasten ja nuorten asiaa. Nyt just tässä murrosvaiheessa, kun ollaan tekemässä sotea, ettei sotestakaan vaan vahingossa tulisi aikuisten sote, vaan nostetaan tämän kuitenkin lähes 2 miljoonan niin kuin väestön osan, kun katsotaan lapset, nuoret, vanhemmat, niin heidän niin kuin tärkeä osuus tässä esille. Mä toivon, että nämä LAPE-ryhmätkin kanssa nimet kootaan ja ne olisi vaikka saatavissa sitten kootusti kansallisesti. Että heidän osuus on tärkeä, hankeorganisaation osuus ja vetäjien osuus on tärkeä ja sitten nämä muutosagentit, joista jo puhuttiin, jotka on monessa paikassa jo aloittanut työnsä ja toivotaan, että vuoden alkuun mennessä niin on oletettavaa, että olisi jokaisessa maakunnassa. Ja te kuulitte, miten näitä muutosagentteja myös sitten kootaan yhteen ja miten he voi verkottua keskenään. He tuo viestiä maakunnasta niin kuin tänne kansalliselle tasolle ja taas vie sitten tätä kansallisen tason viestiä maakuntaan. Että se on tämmöinen yksi tärkeä elementti tässä muutostyössä. No monenlaisia toimijoita me tiedetään, että on nyt jo, niin kuin jos ajatellaan niitä teidänkin hankehakemuksia, niin
Siellä varmaan lähes kaikissa oli nämä sosiaalialan osaamiskeskukset. Mutta mä en nyt lukenut ihan kaikkia kannesta kanteen, mutta mulle jäi vain sellainen tunto, että vain yhdessä puhuttiin perusterveydenhuollon yksiköistä. Ja kuitenkin, jos ja kun kuitenkin lähes kaikista niin sairaanhoitopiirit on mukana, niin kannattaisi rakentaa yhteistyötä myös sinne perusterveydenhuollon yksikön suuntaan, että miten sieltä saa niin kuin tätä tukea. Järjestöjen tärkeydestä ja seurakunnista me on puhuttu. Oppilaitokset on niin kuin ilahduttavan hyvin mukana, ammattikorkeakoulut, yliopistot. Jotkut on tekemässä tukea ja arviointia tähän hankkeeseen. Jotkut on ottanut jo sen, että he jo varautuu siihen, että he lähtee miettimään, että miten ammattilaisten osaamista niin kuin uudistetaan. Ja sehän se olisi se paras, että oppilaitoksetkin olisi niin kuin monella näkökulmalla tässä mukana. Ja sitten tämä on meille jatkuvana muistutuksena nämä lapset, nuoret, perheet, että miten me heitä osallistetaan ja miten he on niin kuin mukana tässä. Että se on meille vielä varmaan pitkän aikaa haasteena. No sitten tästä kansallisesta toimeenpanosta. Tämän Hanne Kalmari kertoi tämän ohjauksen vahvistumisen ja tämän opetus- ja kulttuuriministeriön roolin. Sitäkin voi varmaan kuntien sivistystoimelle halutessaan kertoa, että tämäkin osuus tässä niin kuin vahvistuu. Ja nämä muut seikat tuossa varmaan olikin jo sitten esillä, niin voidaan mennä tästä sitten eteenpäin. Mutta tämän Lappi-ohjelman kansallisen toimeenpanon osalta, niin tästä toimintakulttuurista niin voisi vielä uudelleen todeta sen, että sitähän käytetään tässä ohjelmassa ainakin vähintään kahdessa merkityksessä, että toisaalta on se toimintakulttuurin kehittämiskokonaisuus, jossa on ne tietyt osatekijät, jotka nyt on näissä maakunnallisissa hakemuksissa, lapsiystävällinen kunta ja niin edelleen. Ja tämän työpajaprosessihan nyt jatkuu sitten vuodenvaihteessa. Ja tähänhän kuuluu sitten koko joukko kansallista työtä, tietopohjan vahvistaminen, ammattilaisten osaamisen uudistaminen ja sitten tämän yhteensovittavan johtamisen uudistaminen. Nämä on kaikki kerrottu siellä hankesuunnitelmassa niin kuin perusteellisesti. Mutta sitten tämä, en tiedä onko niin kuin vähemmän iso haaste, ja tämä nyt liittyy tähän muutokseenkin, että kun tämä toimintakulttuuri lähtee niin kuin muuttumaan, että tämä toimintakulttuurin uudistaminen sitten koskee meitä niin kuin kaikkia. Että miten me sitä viedään niin kuin eteenpäin ja miten itse niin kuin varaudutaan siihen, niin se on tärkeä osuus tätä. No, jonkun verran oli mainintoja, että näitä on tulossa joitakin näitä lisäsuunnitelmia. Tätä väkivallan ehkäisyä, väkivallan ehkäisyä, niin sitä varten on valmistunut nyt tämmöinen teemakohtainen suunnitelma. Ja tämähän on erittäin tärkeä niin kuin työ, ja se on hyvä sitoa ja nivoa osaksi perhekeskustoimintamallia ja kaikkia itse asiassa näitä kehittämiskokonaisuuksia. Sitten nuorten palveluiden kehittämisestä on laadittu tämmöinen teemakohtainen suunnitelma. Se ei ole vielä netissä, se alkaa olla aika loppusuoralla. Ja se muun muassa nostaa esille tämän kysymyksen, mikä täälläkin tuli, että miten ne sitten ne nuoret, jotka ei ole palvelujen piirissä, ja minkälaisia ratkaisuja siihen sitten niin kuin kehitetään. Niin siihenhän pitäisi vääjäämättä niin kuin löytää semmoinen, että olisi niin kuin riittävän yhdenvertainen mahdollisuus eri maakunnissa. Tällähän jätettiin semmoinen optio siinä perhekeskustoimintamallia koskevassa tekstissä, että jos niin kuin haluaa tämmöistä mallia kehittää, mihin myös nämä nuoret, joilla siis ei ole mitään muuta paikkaa, niin siihen ei ole mitään estettä. Ja saattaahan olla, että tämä perhekeskuksen niin kuin nimikin tässä aikaa myöten kenties niin kuin kehkeytyy. Et muistan, että jossakin niin kuin maakunnan hakemuksessa on ajateltu, että tämmöinen nuorten palvelujen kokonaisuus on osa sitä perhekeskusta, mutta tämä ei nyt koske sitten opiskeluhuoltoa, että tämä oli niin kuin erityyppisessä muodossa. Mutta tämä varmaan aikanaan tulee tuonne sivuille sitten kanssa.
Ja tämä on nyt sitten ihan tässä meille vielä kerran niin kuin muistutuksena nämä matalan kynnyksen palvelut, nämä perhekeskustoimintamallit, siis 17 maakuntaa on hakenut. 18 hakemusta tuli, mutta ne on 17 maakunnasta. Että se on aikamoinen, niin kuin, että kuinka niin kuin kattavasti siihen lähdetään. Ja tähän varhaiskasvatuskoulukokonaisuuteen 13 maakuntaa, erityispalveluihin 16 maakuntaa. Ja siellähän on niin kuin hyvä nähdä, että siellä on joka maakunnassa tämä lastensuojelu ja nämä muut erityispalvelut, eli erikoissairaanhoito. Ja sitten nämä osaamis- ja tukikeskuksethan on ajateltu, että ne sijoittuu sitten näille yhteistoiminta-alueille, eli näiden yliopistosairaaloiden, että niitä tulisi tämä 5. Mutta näitä muitahan sitten jatkossa kehitetään niin kuin itse asiassa 18 maakunnassa. Ja sitten tämä toimintakulttuurin kehittäminen, niin siihen on nyt 11 maakuntaa hakenut tässä. Ja tämänkin osalta, niin, että vaikka tässä on tämmöisiä palasia, niin mietitään ja pidetään tätä kokonaisuutena. Ja voihan se olla, että maakunnassakin, niin nyt kun tässä päästään eteenpäin, niin lähdetään miettimään lasten, nuorten, perheiden palveluja niin kuin maakunnassa. Että ne on niin kuin tämmöinen maakunnallinen asia ja sitten katsotaan, miten nämä parhaiten järjestetään. Tietysti pohjaten siihen, että miten meidän maakunnassa lapset, nuoret, perheet voi ja miten sitten nämä palvelut ja toiminnat ja kaikki järjestetään. No sitten vielä lopuksi tästä sotesta ihan muutama asia, että aika mielenkiintoinen havainto on se, että nyt niin kuin ainakin näissä 4 maakunnassa lähtee tämmöinen uusi sote-kuntayhtymä, jossa on siis kaikki sosiaali- ja terveydenhuollon perus- ja erikoissairaanhoidon palvelut. Pohjois-Karjalassa tämä Siun sote ja sitten tämä oli Keski-Pohjanmaalla tämä Soite. Ja sori, nyt tässä on Päijät-Hämeen osalta ei ole oikea nimi, mutta se tietää paremmin, että se tarkoittaa, sillä oli oma nimi. Ja sitten Etelä-Savossa tämä Essote. Ja sitten Eksote ja Kainuu sitten jatkaa. Et meillä on sitten ainakin nämä 6 maakuntaa, jotka ikään kuin on jo niin kuin tässä tämän soten hengen mukaisesti palveluja järjestää. Että siellä ollaan tietysti sitten, niin kuin on toisenlainen tämä lähtötilanne. Mutta tietenkin pitää muistaa tämä maakuntien ja kuntien palvelujen niinku yhteensovittaminen. No nyt me sitten odotellaan varsinaisesti, vielähän ei ole juuri mitään. No nämä päivystykset on lukkoon lyöty jollakin tasolla, mutta tämä järjestämislaki ja maakuntalaki, niin nyt tämän nykyisen aikataulun mukaan, että ne tuossa sitten alkuvuodesta tuli nämä hallituksen esitykset annettaisiin sitten eduskunnan käsiteltäväksi. Tämä valinnanvapautta koskeva lakiluonnos, sitä valmistellaan. Se ei ole vielä valmis hallituksen esityksen muodossa, mutta näin mä oon kuullut, että joululahjaksi tämä on luvattu siitä tietopakettia, mutta se ei ole vielä niin kuin hallituksen esitys. No näähän nyt sitten varmaan tietyllä lailla niin kuin meitä jännittää ja mitä nämä tulee niin kuin aiheuttamaan. Senhän mä jo sanoin, että kaikki lasten, nämä kaikki sosiaali- ja terveyspalvelut siirtyvät maakunnan järjestettäviksi. Myös neuvola, kouluterveydenhuolto, mä otan nämä erikseen, koska niistä aina joskus näkee vielä niin kuin näitä väärinkäsityksiä. Ja sen verran on sitten, jos ajatellaan valinnanvapauden osalta, niin koulu- ja opiskeluterveydenhuollon tämänhetkisen tietämyksen mukaan ne pitäisi olla valinnanvapauden ulkopuolella, koska palvelut järjestetään lähipalveluina näissä oppilaitoksissa. Ja kerrottakoon sitten se, että on me ja virkamiehet yrittänyt edistää sellaista ajatusta, että kärkihankkeiden mukaiset palvelukokonaisuudet eivät olisi heti valinnanvapauden piirissä, mutta me emme tiedä, miten tämä keskustelu jatkuu. Tätä yritetään edistää, että saataisiin tehdä tätä palvelukokonaisuustyötä. Mutta varmaan se suht pian sitten ratkeaa. Ja kaiken kaikkiaan niin kuin tämä LAPE-valmistelun yhteistyö ja eteenpäin vieminen, niin tehdään yhteistyötä tämän sote-valmistelun kanssa. Tämä muutosagentti tai muutosjohtaja on nyt niin ajankohtainen näköjään, että niitä on eri puolilla, mutta on idea, että nämä soten muutosagentit ja LAPEn ja
ikäihmisten muutosagentit kaikki tekisivät niin kuin hyvää yhteistyötä. Ja tiedoksi, että SOTElla pitäisi olla tämmöinen uusi maakuntakierros keväällä ja siellä myös nostettaisiin tätä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen asiaa esille. Ja kaiken kaikkiaan niin kannattaa käydä tuolla STM:n sivuilla, siellä on, missä on tästä sote-uudistuksesta, se on alueuudistus.fi-sivut, niin sieltä sitten aina löytää näitä uusia asioita. Ja jos kaikki menee niin kuin on tuumattu, niin kuulkaa, ensi kesänä sitten jo lähtee tämä väliaikaishallinto toimimaan ja niin kuin tämän maakunta- ja soten niin kuin osalta, ja siitä se sitten etenee. Ja sitten Arja kertoo eteenpäin.